hyvin se menee. Niin, no siis täytyy vaan muistaa se tärkein. Ei millään muulla mitään väliä. No niin, nyt niin. Oltais valmiina aloittamaan. Hurraa! Jette braa, ilolle minäkin. Esitelkääs itsenne ennen kuin ihan ennen kuin aloitetaan. No, mä voin vaikka aloittaa. Mä oon Ahvena ja olisinko mä pelannut CTR aktiivisesti jo vuodesta 2014. Silloin alkoi runous kiinnostamaan. Viime aikoina vasta alkanut pelaamaan vähän enemmän. Joo, mä olen Latsu ja sitten mä olen pelannut tätä peliä ihan lapsuudesta asti. On ollut yksi niin parhaimmista peleistä ikinä, niin sitten on tavallaan upottanut siihen aika paljon ja on pelannut välillä vähän silleen on-offina silloin tällöin. Ja nyt tässä viime aikoina on vähän harjoitellut enemmän, kun tulee tää runi tälle Ahvenan kanssa, että täytyy katsoa, että miten paljon minä häviä tälle mahtavalle kisailijalle. Jepä kommentoin tämän runnin, ollaanhan siis pull, ja mä oon runnannut tämän pelin aika monet vuodet täällä Finrunsissa, mutta meidän CTR-yhteisö on kasvanut sen verran nyt viime vuosina, että mun ei edes tarvi tällä kertaa. Loistavaa. Hei, jos te ootte ihan valmiita aloittamaan, niin pistäkäänhän laskuria tulille, niin mä pistän tämän kellon käyntiin. Me pelat sun valmiiksi. Joo. Ore. 3, 2, 1, lenkille. Lenkille. Alright, tää on Crash Team Racing. Monetta vuotta tää muuten on tässä, voiko jäävä kertoa mulle? No itse asiassa Crash Team Racing hän oli ennen edellistä Finruns minitapahtumaa jokaisessa Finruns maratonissa, että nyt oli pieni tauko tässä välissä. Monetta vuotta tää nyt pyörii tää? 6. vuotta, mutta tapahtumia on ollut kyllä sitten enemmänkin. Jep. Joo, 6. vuotta. Mä luulen, että aika moni täällä varmaan tuntee tai peli, mutta mä kerron vielä kerran kaikille, jotka on nyt tänne uudesta tästä Nitro-puolesta varmaan tullut. Tää on siis se alkuperäinen peli, Crash Team Racing, Pleikkari 1, joka pelataan Pleikkari 2, ihan se tekee siitä aina paremmat latausajat. Ja tässä on todella paljon erilaista ja uniikkia tekniikkaa ja mekaniikkaa, mitä näillä autoilla voi tehdä. Tää Huvi 1 aikana on tosi hyvä selittää, miten nää ajaminen itsessään toimii, koska täällä on käydään niinku rataradalta läpi nämä kaikki ihan perusmekaniikat tästä pelistä. Nyt nämä menee meidän sankarit tänään näiden turbopädien yli, joista sitten saa miten tämä sanoo, semmoinen maksiminopeuden pidettyä yllä sillä, että tekee näitä miniturboja, mikä näkyy tuossa oikealla alapuolella, tuolla meidän nopeusmittarissa. Aina kun toi punainen palkki, mikä on sivuttain vaakatasossa, menee täyteen, heidän täytyy sitten painaa, no sanotaan tässä kertaa sippelistä vain yhtä näppäintä. Mutta se, että millä sen ajoittaa, niin siitä saa sitten enemmän reservejä, näin me sanotaan meidän speedrun communityssä. Nää aika monet terminologia tässä on englantiksi, mutta tosi vaikea sitten suomentaa näitä, mikä meinaa, että mä en tule tekemään sitä. Mutta joo, nää miniturbot, niistä saa sitten reservejä, mikä meinaa sitä, että näillä jää sitten varastoon nopeutta. Jos näillä ei ole varastossa ollenkaan nopeutta, niin se maksiminopeus, minkä ne saa näistä turbopaneeleista, niin se ei jää sitten kyllä. Elikkä toisin sanoen, ratojen aikana on todella tärkeää maksimoida miniturboa. Niitä tuntuu, kun kove meni hyvin. Helpotus. Ja mehän ajetaan eri hahmoilla tässä, niin siitä voisi varmaan kertoa seuraavaksi. Joo. Latsuhan vetää Anginillä ja Aavenalla on Laini. Tony Tigeri, näin me sanotaan itse asiassa nykyään. Näillä on eri statsit, eli Tony Tigeri hän pystyy, tai siis ei pysty, mutta siis menee paljon nopeammin suoria linjoja kuin Angini. Mutta se ei sitten käänny yhtä hyvin. Ankin kääntyy paremmin ja menee vähän hitaammin. Niillä on... me ollaan nyt ajoitettu vissiin viime aikoina niitä Tony Tigeri, se säästää jonkun 20 sekkaa, olisiko, tämän runin aikana. Mutta se on tosi paljon vaikeampi saada se runi päätökseen niin, että sä oikeasti säästät ne 20 sekuntia. Ankin on sitten niinku semmoinen, että se säästää joissakin radoissa enemmän, mutta menettää aika suuressa osassa sitten jonkun verran, mutta sillä on paljon helpompi mennä tämä runi läpi. Että näillä tulevaisuudessa kiinnostuneille runnereille voi olla ihan järkevä sinänsä niin runnaa joko kokolla tai änkinellä, jolla on samat statsit sitten, tai sitten mennä suoraan vaan tänne Shark Pittiin ja Tony Tigerillä runnaa. Joka tapauksessa joo, meillä on 2 rataa nyt tässä samanaikaisesti, että nää päätti meidän
päivän sankarit tähän mulle tämmösen kommentointitempun, että itse ihan varautunut tähän, mutta molemmissa radoissa tullaan näkemään iso alamäki. Ja tota noin, aina kun mennään alamäessä, ihan se on minkä kokonaan se on, mutta iso on tietenkin parempi, niin alamäessä saa ekstra vauhtia, mikä menee sen suoralla radalla saavana maksiminopeuden yli. Ja sen voi sitten pitää yllä sillä, että jatkaa hyppimistä sen alamäen jälkeen, niin kun Latsu tekee täällä, ja sitten kohta ahvena vetää ihan sekuntiin. Näin käy. Koska se näkyy, että kun hyppii ylämäkeen, niin se vauhti, minkä sä olit sieltä aiemmasta alamäestä saanut, niin sen sitten pystyy myös pitää sen ylämäen läpi. Tää menee nyt vähän ristiin rastiin, mutta koska nää tekee molemmat niin kuin samat radat eri järjestyksessä, se menee seuraavan radan jälkeen sitten about tasoihin taas. Onks täällä Latsu mitään syytä, minkä tekee se verran Gamesin ensin? Tää on ihan tämmönen preferenssihomma, mutta tästäkin on kiinnostavaa kuulla tietenkin. No siis omasta mielestäni mie niinku jotenkin mielen sen, että Gamesi on sinänsä jossain määrin mukavampi rata vetää niinku Kovesin jälkeen. Ja sit mä tykkään enemmän siitä, että tulee Tubes, Sever, Tubes, niin sitten tavallaan ne parempi touchi sitten siihen Tubesiin silloin, kun menee uudestaan ruuhun. Kysyn Latsulle ihan vaan ensimmäisenä sen takia, koska Tubesi yleensä vedetään ensin, niin kuin Ahvenalla oli mainitsemassa. Joo. Ja tossa mietin justiin Tubesi ja Cavesin eroja, niin mun mielestä Tubesi on jopa ehkä vähän vaikeampi ajaa omasta mielestä. Koska, mä en edes käyttänyt niinku, nyt jäi umpat hakematta, ei se mitään. Joo, siis nuo alamäkin nopeudet, ne on... Sanotaan niin, että ne on pikkasen tuuripainotteisia. Niistä yleensä saa siis kyllä niin kuin aina joka ikinen kerta niin kuin nopeutta, jonka voi pitää eteenpäin, mutta se ongelma siinä alamäkinopeudessa on, että koska tämä on 3D-peli, mikä pyörii Pleikka 1 moottorilla. Tässä on jotain ihan NS-satunnaisia polygoneja ja pikseleitä, mihin jo osuessa, joista saa ihan hullut nopeudet. Niitä ei niin kuin runeissa tule hirveän useasti näkemään. Mutta jos yrittää niin kuin ihan kovimmalla tasolla pelata ja optimoida jotain maailman ennätyksiä tässä, niin sit niihin pitää kyllä osua ja se menee kunnan reseptifiestaksi. Mutta ei ne niinku näytä rummalta, jos se saa vähän huonommin kanssa. Se on vaan, että niistä niinku teoriassa saa ihan hullut nopeudet välillä. Koska se näkyy joku ahvena, mutta pitää tulla oikealla, että jos näin hyppää noihin mäkiin ylös, niin niistä saa nopeutta, kun niin hyppää toisen kerran. Se on... Toi fysiikkamoottori toimii niin, että jos hyppäät vauhdilla ylämäkeen ja sitten hyppäät sitä uudestaan, niin se antaa sulle enemmän eteenpäin tai vertikaalista, horisontaalista nopeutta, kun taas sitten, jos sä hyppäät sitä mäestä niin suoraan, niin sä lentäisit vaan suoraan ylös. Eli jos näkee sitä, että nämä meidän runnerit tänään niin hyppää monta kertaa yhteen mäkeen, niin se säästää nopeutta ihan vaan sen takia, että se hyppää niin aina eteenpäin sitten enemmän. Tässä on myös harmillista, niin nyt on huonot radat katsoa tätä, mutta vumpalaatikot on tietysti olemassa, ja niistä saa kanssa nopeutta. Se on, jos kerää 9 vumpaa, niin se on jo 3% lisää nopeutta tulee tuohon autoon molemmilla hahmoilla. Mutta se menee Severiin, niin sieltä näkee paremmin. Mutta Severissä on paljon kiinnostavampiakin asioita. Me yleensä vaan mainitaan niin maratonkoon muissa noista vumpakreiteistä about tässä vaiheessa. No yleensä mä hain ne bumpat siinä ihan heti alussa sen ekan alamäen jälkeen, mutta jotain sekoilin ja ajoin ohi, niin sitten piti vähän kiertää siellä myöhemmin. Tää on ensimmäinen, missä tulee näitä CTR, sanotaan ihan täysin uniikkeja mekaniikoita esille. Mä oon sanonut aika monta kertaa, että jos hyppii ylämäkiin tai alamäistä, niin niistä saa vauhtia, mutta Super Speed Rain lopussa tulee ihan tosi outo. Mä en oikeastaan tiedä, osaako kukaan selittää, minkä takia tää toimii näin, mutta niin kuin tässäkin näkee nää puolirampit, halfpipeit, putket. Niissä kun menee seiniä pitkin, niin ne nopeuttaa se jonkun verran. Tän saman nopeuden voi myös pitää hyppimällä, mutta tässä ihan lopussa, kun hyppää, niin tulee tosi paljon nopeutta siitä seinästä. Mä voin niin kuin mukatieteellisesti selittää, että joo, se johtuu siitä, koska se seinä niin kuin menee pienemmäksi siinä. Sitten se puskee sut ulos tai jotain, mutta ei mulla oikeasti mitään hajoa, mitä pitää kukaan muukaan. Mutta kumminkin, siinä läpin lopussa olevasta seinästä, jos lähtee hyppimään, niin sieltä saa hullut nopeudet. Tossa on kans toi
kasuaali. Joo, sori, kasuaali oikkari, minkä näin pitää monta kertaa, niin se on vaan ajoitustemppu, että ei siinä nyt oikeastaan sen ihmeempää oo. Sitten tää ei kasula... Se kasuaalille ei toimi vaan sen takia, koska niillä ei oo niinku maksimin nopeudet yleensä. Se kuumottaa päällä. Mua silti enemmän kuin toi Speed Ghosti seinästä. Voit muuten jatkaa sanomaan. Joo, mä olin vaan silleen mainittamassa siitä, että kuitenkin toi Speed Ghostin saaminen silleen oikeesti tosi hyvin on myöskin omalla tavalla vaikeeta. Että siellä saat sen ajoitettua oikein tai meet sillä oikealla linjalla, koska siinä niinku, että siellä saat jotain nopeutta, niin se on ihan mahdollista, mutta sitten taas se, että sä saat ne oikeesti tosi hyvät, niin se niinku vaatii sen oikein kulman kuitenkin. Ui. Se seinä loppuu ns niinku seinään, että jos siinä ajaa liian pitkälle tai liian korkealle, niin siinä ei enää ajettavaa maata ollenkaan, ja sit sä menetät kaikki noi sun nopeudet siihen. Että se on pakko hyppää ihan tasan tietystä kohtaa, että siitä saa niinku oikeastaan yhtään mitään arvoa irti. Kertokaa mulle kieliglitchistä. Eikö se kannata mennä sitten mahdollisesti siinä vaiheessa, kun mennään tohon papuun, niin sitten siinä oikeastaan esitellään ihan se koko kieliglitchin idea. Joo, meitä mysteeriä, eikö tähän seuraavaan jakson, että minkä tekee Ripper, kun ei sanonut mitään. Se on hiljainen kaveri. Tää on Suomin mori tähän peliin. Mut joo, nää bossiradat on aina sama rata, mikä on ollut hubissa aikaisemmin. Ja näitten niinku gimmickinä toimii sitten se, että se bossi teoriassa ajais sun edellä ja jättäis niinku näitä aseita perään. Ja sit sun pitäis väistellä niitä. Mutta ne bossit, eikä oikeastaan mikään mukaan tietokonepelaajat tässä pelissä, on tarpeeksi nopeita ajamaan sun edellä. Niistä ei oikeastaan mitään vaaraa, paitsi sitten tuossa viimeisissä kupeissa ihan vaan sen takia, että me ajetaan niiden taakse, kun mennään niitä kierrosta edellä. Ne näkee sitten vasta sillä. Paineet, kun esiinnytään tota koko kansan edessä Finrunseessa ja sitten on tämmönen peli, jota kaikki on pelannut, niin täytyy niinku esitellä, että hei, kyllä minäkin ehkä osaan. Onhan tää nyt debiuttihän teillä vissi. Eikohan Aavena ollut täällä? Mä olin toissa vuonna silloin vetämässä sen huikee 5-8 ja missä timerikin meni sekasi. Niin onko CTR, on muuten itse varmaan ollut CTR niin yksi runni Finrunsissa, mikä ei mene sekaisin teknologian puolesta. Mutta ei ole niinku mikään Finruns eksklusiivinen juttu, siis tää on tapahtunut myös Esassa paikalla. Mä voin rauhoittaa teidän jännitystä lukemalla täältä pari lahjoitusta, jos sopii. Noniin. Täällä on ensimmäisenä rinkiin ehtinyt 5 eurolla Sami Logo Ukko Hartikainen kommentilla. Onpas jälleen mahtavata olla ensimmäinen lahjoittaja upeaan tarkoitukseen ja tapahtumaan. Muistakaa pitää Kuopio poissa runeesta. Se kyllä onnistuu. Ja kiitoksia paljon Samille, joka on hieronnut nämä meidän hienot ulkoasut kasaan. Kiitoksia oikein paljon Samille ja menkää katsoa logoukko.com, jos teillä on tarvetta tämmöselle ulkoasutyölle. Sitten täällä on lyhyitä kommentteja. Ainea 5 markkaa, 20 euroa, laittanut lisää kenttiä Kuokeen, eli Elku pääsee virallisesti nyt pelaamaan lisäkenttiä. Ensimmäinen kannustin täytyy. Telajänis lahjoittanut 1 euron ja Anonyymi 10 euroa. Kiitos oikein paljon. Ja täällä on jo 36 euroa kasassa. Kiitoksia. Ja nauttikaahan ja jakakaa ystäville, lahjoittakaa ja niin edelleen. Pääsee taas pussimäyrä pojat jatkamaan. Kiitos kaikille. Tässä on... No Latsulla kävi huono tuuri, mutta tää on... Onks tää niinku runin ainoa, ei oo itse runin ainoa, mutta runin ainoa, missä on itemituuria tarvitaan siihen, että voi ylipäätään tehdä oikoreitin tossa. Ahvena sai sen ensimmäisellä kierroksella, tossa on semmonen iso ovi, mikä pitää avata, ja siihen käy vaan semmoset aseet, mitkä voi ampua eteenpäin. Eli Latsu sai Nitron, jutejäntö, mikä voi jättää ainoastaan taaksepäin, niin sillä ei tee yhtään mitään. Ja tällä turpolla, minkä ne saa aikaisemmin, silläkään ei tee yhtään mitään, mutta niin Ahvena meni tosta. Saako Latsu vielä? Noni.
No periaatteessahan sen voisi avata niinku TNT:llä tai Nitrolla, mutta sitten taas se, että se joudut niinku pysähtymään ja ottamaan sen ja räjäyttämään sen, niin sitten se menee vähän semmoiseksi säätämiseksi. No, oikeasti sitä ei voi avata pelkästään Nitrolla, siihen tarvitaan siis shieldin ensin ja sitten se jätetään sen jälkeen. Sori, tästä pääsin päteemään. Onko ihan näin? Se on hieno taktiikka kyllä, että sulla on shieldi ja sitten sä otat Nitron laatikosta, räjäytät oven auki shieldillä ja sitten jätät Nitron siihen oven tielle, ettei se voi sulkeutua. 2/3 molemmilla on kyllä hyvä, koska mä oon vetänyt 5 vuotta Finlunssissa runeen, missä mä sain 0. Mä sain 3/3. Eiku niin saikkaan? Juu. Vielä... eikö se ole aika epätodennäköinen jopa? En tiedä. Ei, se mun mielestä on enemmän chanceja saada toi, kun ei saa. Sen takia se aina hirveän ärsyttävä, kun se ei saa. Jep. No sehän on joku 2/3 todennäköisyys, että siellä saat niinku yhdestä sen. Se on aina hieno, kun saa 0/3 heitettävää. Mä voin kaivaa se RNG-pöydä, mutta en mennyt kyllä Coco Park. Tää on harmi, kun te pelaatte palilla, mutta tässä on heti parin ensimmäisen kurvin jälkeen oikoreitti, mistä on tosi vaikea hypätä sillain kunnolla. Että siihen sen jälkimmäiseen alamäkeen saat vielä siitä nopeudet otettu, mitä on miten menee. No toi oli vähän hidas. Tai ärsyttävän hidas. No tää on semmonen tosi hämäävä, että se näyttää tosi rumalta, jos sitä ei saa. Ja sit siinä tulee semmonen kyseenalaistus, mitä nää tekee väärin. Mutta se ongelma on vaan siinä, että jos pelaa Eurooppa-versiolla tätä, niin siihen vaan yksinkertaisesti liimautuu siihen mäkeen kiinni ja siitä ei oikein pääse kunnolla ylös. Amerikan versiolla se on helpompi sen takia, koska siellä hyppää korkeamman. Saispa yhden hyvän. Muuten tässä ei oikeastaan sen ihmeempää. Ja se visitteli. Rata, mutta HUB 2:ssa tulee rata, missä on niinku pelin ensimmäinen unintended suomeksi, voitteko auttaa? Ei tarkoitettu oikoreitti. Ei tarkoitettu oikoreittiin. Mitä pelin kehittäjät eivät tarkoittaneet sinun tai kenenkään mun tekevän, mutta kumminkin tehdään. Tästä aika monta sekuntia. Toi oli ihan kiva. Ja mutta kyllä ne niinku tavallaan on ymmärtänyt, että se on olemassa, että ne on niinku tavallaan laittanut siihen sen, että se yrittää työntää sinua alas. Joo, siis joo. Se yrittää aktiivisesti puskea sut pois, mutta katsotaan sitten sit päästään sinne. Oho, melkein 24, is one. No se oli ainoa nopea shortcutti, minkä sinä sain. Oikoreitti. Kyllähän näin porukka osaa englantia sen verran. Tää on suomenkielinen tapahtuma, ne täytyy suomentaa jokainen asia. Mä tehtiin yksi vuosi Finlussa se just näin, mutta se ei nyt ikään hirveen hyvin, kun mä yritin sanomaan niinkin hauskaa asia kuin Papon pyramidi ja Dingo Canyon, niin ei se ole mitään iloa. Mut suomennetaan, okei. Ne alamäkin nopeudet, mistä mä oon puhunut, niin ne on nopeushaamuja. Ja niin tää tuli, mitä ne pitää niitten takana, mikä mahdollistaa sen maksiminopeuden pitämisen, sitä kutsutaan pyhäksi tuleksi. Sacred Fire. Ja muuta tässä. Tää on sitten jotain italialaista nimeä, minä älkää muu syyttykö siihen. Eli me tässä tulee tää ei-oikeutettu skin. Ei! Tulee ehkä tosi sarulta. Noni. Joo, niin kuin näkyy, niin jos siihen, aidalle laskeutuu, niin se ottaa sulta noin tulet pois kokonaan ja se yrittää myös aita puskea sut pois, mutta se aita ei oikeastaan puske sua mihinkään suuntaan, se vaan aiheuttaa sen, että sulla ei ole pitoa ollenkaan siihen maahan, vaan sä hypit sen aidan päällä automaattisesti, että nää pelaajat ei itsessään sitten painelle mitään hyppinappia siihen, se aita vaan sitten yrittää heittää niitä ulos siitä, mutta säästää sitten joku aloit missäkään perkiero. Sitä ennen on kanssa tosi tärkeää, että miten liikkuu, koska siellä on semmoinen iso pilari, minkä päälle yrittää laskeutua. Ja sitten sen jälkeen on tarkoitus laskeutua tietylle kohdalle sitä rataa, että se skipin voi ylipäätään tehdä. Tämän pelin, tässä ei ole mitään checkpoint, mikä on suomeksi. Tuliko huonoon aikaan kyseen? Väliaikapiste. No niin.
tämän pelin väliaikapistesysteemi toimii niin, että tarkastuspistulli. Nämä pelin tullit toimii niin, että tässä ei ole mitään tiettyjä kohtia radasta, missä sä katsoo, että mihin seuraavaan kohtaan radaa, tai millä seuraavalla tullilla sä voit ajaa. Vaan tässä käy niin, että mitä pidemmälle sä olet jo ajanut, niin sitä pidemmälle sä voit ajaa. Mutta sun on pakko pysyä radassa kiinni, että sä lataat sitä eteenpäin. Jos sä oot ilmassa, niin se ei päivitä sitä. Mikä meinaa, että sen pilarin jälkeen, kun ne laskeutuu siihen portaalle, mitä ne koskettaa niin pari frameen, niin se on pakko osua siihen, koska muuten skippi ei toimi. Sen takia tulee vähän ärsyttävää jotain Tony Tigerillä. Varsinkin tällä hetkellä vielä, kun mä en oo harjoitellut ihan niin paljon tota Tony Tigerillä, niin mä vedän sen mieluummin jopa ilman liekkiä. Koska sit mä en vahingossakaan niin kuin lennä yli siitä radan osasta, mihin pitää hypätä sen pilarin jälkeen. Aha. Tämä menee tämmöisen hyppelysuuntaan. Tässä osassa käytetään näitä mäkiä aika paljon sitten hyödyksi, että niissä hypitään ylös ja alas, koska niistä saa kaikista nopeutta. Tämä on niinku tarvitse sillä niinku hirveän fyysisesti miettiä tai niinku fysiikan puolesta, kunhan vaan tietää, että suurin piirtein kaikki kykyt, mitä nämä tekee tänään, säästää nopeutta jollakin tavalla. Varsinkin tämän ison A-mäkisektion aikana. Itse asiassa, nyt kun mainitsit, Ossi on lahjoittanut hyvin anteliaasti 50 euroa viestillä hymy naama, eli siis kaksoispiste suu. Kiitoksia oikein paljon. Se on mukavaa, että tähän ihmiselle tulee hymy huulelle, kun näkee Crash Team Racingia. Kohta hymyilyttää vielä enemmän, koska tämä meidän viime jakson mysteeri tulee selville, että mitä tämä kieliglitch tarkoittaa. Mikä glitch suomeksi? Elikkä tämä bugi tai tämä asia, että sieltä valitse sitä kieltä ollenkaan, niin se saa näiden botsien naamat vaihtumaan. Ja sitten se sitten säästää myöhemmässä vaiheessa aikaa, koska se skippaa niin kuin yhden kutskenen kuitenkin. Mikä se on kaskene? Välianimaatio. Välianimaatio, oi anteeksi. Välikohtaus. Välikohtauskin käy. Joo, PAL-versio olisi niinku teoriassa aika paljon hitaampi kuin Amerikka-versio, mutta koska tässä on tällä meidän kielipugi, kieliglitchi, niin sen skippaaman väliaikakohtauksen ansiosta tämä versio on suurin piirtein tasassa. Mun mielestä NTS on ehkä 5 sekkaa nopeampi, mutta ei ole vielä ihan aitoittu tarkkaan. Mä työskennellään sen asian kanssa tällä hetkellä ehkä. Mut joo, aina kun näkee tässä niinku esim. Ei, mä teen sen taas. Tohon portaalle, kun ne laskeutuu siitä isolta pilarilta, niin siihen on pakko osua, vaikka ne vois teoriassa hyppää suoraan sen sivuradalle. Ihan sen tullimekaniikan takia, minkä mä söin tässä vähän aikaisemmin. Onko se hirveen vaikea erota, että vähän niinku yleensäkin resettaillaan aika paljon. Ei perä! Osuipas. No, papu jättää noita. Niin. Joo, nää bossithan ei ollut mikään uhka viime hupissa, mutta papu jättää noin kuulostun pienet kumminkin tässä hupissa. Latsulle kävi vähän ikävästi tässä, että sattuu olemaan pian. No joo, sitten satun näihin, että mihin ne pullot jää, niin ne... Nyt mä oon sen verran jäljessä, ettei ne pullot enää haittaa, ne räjähti pois. Tän yleensä saa menemään, mutta joskus käy vähän huonompi tuuri, mutta... Seuraavissa kupeissa saattaa olla sitten vähän enemmän. Ja onneksi tässä ei nyt käynyt sillä tavalla, että ton oikkarin jälkeen hyppäs maaliviivan yli, että joudut sitten kiertämään vähän uudestaan eri paikasta. Voit tukea tuon seuraavankin lahjoitukseen. Suht tasan mennään vielä, mutta...
jos et lue, niin mä kerron tässä seuraavasta. Mä kääntän tätä kameran tässä lopussa ihan sen takia, koska tää peli on pleikkari ykkösellä, mikä me ei näyttää lagaa, ja tässä on liikaa asioita ruudulla. Niin. Joo, toi kameran värkkääminen tässä ovella, niin se nyt ei tee sinänsä mitään, mutta tietyissä kohdissa, jos näkee, että nää pitää vaan kameran taaksepäin osoitettuna, niin se merkkaa sitä, että ne poistaa lagia pelistä. Ja tästä hubista eteenpäin alkaa olla enemmän näitä ratoja, missä on näitä ei-tarkoitettuja skippejä, ei kun oikoreittejä. Niin kuin esimerkiksi tässä. Tai ainakin tässä pelissä ne on oletettavasti ne ei ole tarkoitettuja, mutta ne on Nitro-kuoletessa, ne oli tehnyt sillä lailla, että ne katsoi tämän speedrunia ja teki niistä tietyistä speedrun-mekaniikoista, tempuista oikeasti niinku tarkoitettuja asioita siinä pelissä. Että ne oli kumminkin ottanut tästä pelistä jonkun verran vaaria sitten niinku myös speedrun kannalta. Hän vaan niin. Niin näkyy tässä tää latsu menee uudestaan. Jep, just ton aidan yli hyppääminen, se on tosi vaarallista ja vaikeeta tehdä, mutta sen pystyy tekemään, niin se saattaa about 7 per sekunti. Se on meidän pari, mutta kumminkin on paljon. Oi oi. Pidätin oman hengityksen tosi, kun mä katsoin kolmas kierrosta, niin joo. Näin kun mä sanoin, että asetuuri oli ainoastaan merkittävä siellä Tiger Templessa aikaisemmin, mutta koska me mennään kierroksella noita aita ohi, niin siinä saattaa välillä käydä niin, että ne tekoäly robottiajat tulee sieltä vetämään suoraan turpaan niiden autolla, ja sit se menee skipi ohi sen takia, käy bluffissa nimenomaan aika useasti, ja sitten nelosesta tulee uudestaan. No voi se myöskin olla silleen, että ne tulee just silleen sun ajolinjalle, että ei pääse niinku vetämään sitä haluamaansa. Tää on kasuaalille hauskaa, että oikoreitti, koska tosta on ihan mahdoton päästä niinku, jos ei tiedän miten tää peli toimii, mutta jos hankkii noin maksiminopeudet tuolla liekillä ja pystyy omaamaan sen mekaniikan, niin oikeastaan kaikki tän pelin tarkoitettu ja oikeastaan ne tarkoitettu skipit helpottuu huomattavasti, koska tosta ei nytten tarvitse tuohon yläradansa tänne läpi tehdä mitään muuta kuin hyppiä ja siitä menee aika ketterästä sitten. Mä en oikeesti tiedä missä kohtaa mä käyttäisin tätä. Ei tässä sen skipin jälkeen sit kun 10 pumpa. Se voisi olla fiksu. Backseataan täältä. Takaistuin pelaan. Tai jos mä oon jäämässä kartin alle. Jotakin toimii. Tuo turbo-itemi on kans tommonen yks hauska, että sillä ei oikeastaan tee mitään, koska siitä ei saa sinänsä mitään nopeutta. Ja noi lieskat minulla on taustalla, niin ne on saatu ajat sitten, että niitä ei voi sit niinku saada paremmaksi jollain itemillä. Mutta jos käy niinku ahvenalla kävi, että mä käyn joku kämmi sitten, niin se turbo-itemi tai ahatuokko tai muut vastaavat, voi sitten pelastaa siitä tilanteesta. Itse olen, että mä käyttää noita aseita. Tulee vähän näitä välkkyvämmän näköisiä skippejä tässä rata seuraavana. Voi olla vähän kuumutukset. Tääkin on vaikee. Kaikki oikeastaan näin, mitä ei oo ennäs tarkoitettu tehtävän, niin ne on tosi vaikeita tehdä. Minä olen päättänyt pysyä hiljaa niin kauan, että vähintään yksi tekee. Tulee jännitystä. Miksi siitä jo? Eli joo, ton aidan jos kääntyy ympäri, hankkii turbonopeudet, hyppää maasta aitaan, ja hyppäät uudestaan. Ja niin kuin mä sanoin, että siitä saa sitten eteenpäin enemmän vauhtia, jos hyppää 2 kertaa. Niin sen avulla pääsee ton koko järven yli sitten. Ei kuumottanut yhtään.
sille hylkeen kautta AI tulee vastaan. Toikas paha siitä, että vaikka sen saisin siitä, ei välttämättä sitten saa tarpeeksi nopeutta, että sen takia on tosi tärkeää hakea se turbo sieltä aikaisemmin. Ja siinä on myös tärkeää saada se hyppy mahdollisimman nopeasti ulos, koska jos sä otat kitkaa ollenkaan siihen maahan, niin sitten tulee riitä nopeudet siihen, että se on enemmän niinku muuttujia, kun oikeastaan luulisi, että olisi vain kaksi hyppyä. Toisaalta kaksi hyppyäkin on vaikeaa, kun ne pitää sieltä tätä kulmalla heittää ja näin poispäin. Aika pikkutarkkaa nämä kaikki skipit tässä pelissä. Ja vielä 3D:nä sairasti. Ei oo. Ei oo splittejä, mut on ajastin tossa vieressä. Hitto, mä heitin taas toisen kerran jo hylkeeseen. No, kyllä kun katsoja osaa arvata, mitä meinaan, mitä me meinaan tolla, niin... Nostella siitä. Joo, mä päätin... On... Terva. Päätin ihan ilman timeria lähteä vetämään, niin ei sitten... turhia paineita mistä. Kyllä mulla on Taini-areena tulossa. Mm. Täältä vetään siitä tasotusta. Ai niin, mä ajoin jo maaliin. Välillä unohtuu mitä on tekemässä. No niin kuin me... Tää on muuttunut tää rata nyt viime... Olisiko viikkojen aikana, varmaan kuukautta vanha edes. Taini-areena-skippi on löydetty. Oikeastaan se on vanha skippi, mikä on tehty time-trialeissa, että ne on ajanut ennen sitä seinä yli. Ja sit se on niinku mahdoton tehdä, mutta ne on kerran kaksi vetänyt sen kumminkin. Mutta meidän brittipoikamme Natty on löytänyt tässä sitten semmosen tempun, että jos laittaa Nitron siihen samaan kohtaan seinään, mistä ne yleensä time-trailers hyppää, ja se Nitro itsessään räjäyttää sut ylös sitä seinän, mikä ei tee siitä niin niinku helppoa kumminkaan, se tekee sitä. Se on edelleen vaikea temppu tehdä, mutta se ei nyt oo ainakaan sitä niinku puoli mahdoton niinku time-trailers vaakana vetää. Mä en oo ihan sota varma, että yritetäänkö täällä tänään ollenkaan. Mä nyt laitoin sen tuohon tiskille kumminkin, niin kai tästä joku paine, että tulee, että on pakko käydä päin kerran kokeilemassa. Otsu nyt ei voi tehdä sitä, kun silleen kymmentä bumpaa, niin TNT:llä voi teoriassa tehdä sen, mutta se on tosi vaikeeta, että se on helpompi mitko lähettää. Mä chokeen muuten vaan Tini-areenaan tällä hetkellä. Tää olisi normaalisti niinku se rata, missä mä sanoin sitten niinku lukee lahjoituksi. Tää on ollut se klassinen Resident Sleeper. Tää on pelin pisikrata ollut iät ajat ja... Oi. Tää on nyt toki hauska pelaa, mutta ei oo niinku... Tää on vaan pelin pisikrata. Okei. Okay. Mun ohjain vähän tähän oikeelle tällä hetkellä. Mä en tykkää nyt tästä. Onks alallakin päässä? No, nyt tulee ehkä yritys Tiny Arrow Skipistä. Huono yritys. Voi voi. Toi kulma, mihin siinä pitää ajaa, on tosi pikkutarkka. Ja toi oli vähän, sanotaan vähän köyhä yritys siitä, mutta se on tosi vaikea. Vaihdoin ohjaimen. Tänne latsulla menee. Tossa ei kans saa mennä ton maalivipan yli ollenkaan, se kierros pitää suorittaa ton seinän toisella puolella. Taitopeli! Mitä latsulla tapahtuu? Mä ajoin seinää ennen Nitroa ja sit mä pamautin Nitron sen jälkeen, kun mä olin ajanut sein. Mun ohjain alkoi vääntää oikeelle, niin mä vaihdoin ohjaimen tossa välissä. Sanotaan näin, että se temppu riippuu ihan siitä, että missä kulmassa siihen ajaa, missä kohtaa se nitro on ja missä kohtaa sä osut siihen nitroon. Ja millä vauhdilla sä ajat siihen. Et se ei oo niinku ihan ilmanen mennä, mutta välillä se tulee ihan tuurilla eikä taidolla sieltä, että se on pakko aina käydä
vähintään kokeilemassa. Muuten tää rata on kyllä oikeesti kiinnostava, mutta... Tää on sillain, että tässä pitää... Tää on tämmönen tietäjä tietää rata. Oikeastaan perusselityksenä voi vaan sanoa, että... Tässä on tosi monta pientä ylämäkeä, mistä otetaan tietyillä hyppytavoilla vauhti eteenpäin ja laskeudutaan seuraavaan pienen alamäkeen ja sitten toistetaan sitä uudestaan ja uudestaan. Et se on sillä niinku tosi miellyttävä ajaa tätä rataa, koska koko ajan tapahtuu käsillä jotakin. Tää oli tää välikohtaus, minkä palaversio sitten ohittaa sillä pieni glitchillä. Normaalisti Komoro jo vähän puhuu sulle jollain lörinä, että mä muistan, mitä sanoin. Kumminkin. Sitä nyt ei kuunnella Euroopassa ollenkaan. Oikeastaan Euroopassa ei kuunnella bosseja muutenkaan. Et. No niin, se kehtoo. Missä ei kaikki puhe ääne, paitsi joku ihan random huutelut ja sattumisäänet näillä hahmoilla, niin ne on täysin äänettömiksi kieliglitchin ansiosta. Tääkin tämmönen hauska bossi, missä välillä saattaa käydä kämmejä niitten nitrojen kanssa, mitä toi juo jättää perään, mutta välillä ei käy. Pistä se voi aihe mainintaan tosta, että jos käy, niin sit se on hauska asia, mutta... Juman kautta, että tuli nopee snap, swap, juu. Kiitos, Arska. Harjoita. Oli se varaohjain tossa niinku valmiin. Mä oon arvannut, että se on. Joo, tää oli se mun mainitsemen juttu. Nää nitrot voi olla hauska se paikoissa. Tässä ei kans auta, kun tässä mennään koko ajan niinku alamäkeen, niin niitä ei edes näe ennen kuin sä pääsee niiden nitrojen luo, että missä ne on. Eikä. Dragon Mines on siitä hauska, siis tää rata, missä Ahvenen nytkin on, niin... Jos on maalivivan yli hyppää, mikä on tosi todennäköistä, niin haluta tehdä sen takia, että sä oot tommosella karkealla pinnalla ajamassa, jossa ei voi ajaa paikallaan, vaan on pakko hyppiä sen yli. Ei pakko, mutta on nopeempi. Ja sen maalivivan yli sitten hyppää, niin siitä ei sitä kierrosta lasketa ollenkaan. Tää on käynyt aika monta kertaa, varmaan kerran maraton, ja sitten muistan, että käynyt oli hauska. Häviää suoraan sitten. Kyllä muuten uusi mekaniikka hupnelosessa. Nää reservisysteemit, mitä selitän aikaisemmin ihan runnin alussa, että pitää tehdä tosi paljon miniturboja, jotta voi kerätä, sanotaan, bensaa tankkiin, jota voi kuluttaa nopeuteen. Niin, että bensaa voi käyttää myös siihen, että voi pitää tän pelin ihan täysin maksiminopeuden, minkä saa vaan tietyistä kohdista tätä peliä tietyiltä turborampeilta. Mutta niiden turboramppien huono puoli on se, että jos niissä yrittää tehdä mitään muita turboja esim. Laskeutuessa tai miniturboja uudestaan tai tahansa muuta, missä saa turvan, niin se nopeus sitten poistuu kokonaan. Et sen takia Hub-4 radoissa on tosi tärkeää kerätä bensaa tankkiin mahdollisimman täysillä miniturboilla. Ja sit kun nämä pelaajat laskeutuu niihin superturbopädeille, superturbopaneeleille, niin kuin me sanotaan. Ja niissä ei saa enää tehdä mitään muita turboja, niin se bensa kuluu koko ajan, ja sen takia niiden pitää olla maksimissa. Että se pysyy mahdollisimman kauan aikaa. Latsu laskeutuu nyt superturbopädille, noin. Ja nyt hän ei voi enää tehdä yhtään mitään turboihin liittyvää, vaan on pakko vaan ajaa X-llä pohjassa. Ja se loppuu sitten about niinku tossa lopussa, nää bensatankista. Tosin siinäkin voi tehdä sen uhkarilla tai sitten voi niinku kääntyä. No. Ainakin niillä voi kääntyä helpommin kuin Tainilla. Tainilla on aika monessa radassa pakko vetää uhkareita. Mä en oo niistä maininnut mitään, koska ne ei vielä ollut hirveen relevantteja, mutta... Seuraavissa radoissa tullaan aika monta kertaa käyttämään niitä mun käännöksiä missään. Ne otti muuten NFN tämänkin speedruneista, eli siis
painaa alaspäin ja johonkin suuntaan, eli vinoon, kievärillä. Ja sitten painaa neljätä, eli jarruttaa samaan aikaan. Niin tää hahmo kääntyy tosi tiukasti jostain syystä. Mä en itse ihan varma, että minkä takia se tapahtuu. Mut se kääntyy paljon tiukemmin kuin yleensä. Se huono puoli vaan siinä on se, että koska painetaan neljätä ja sä painet jarrua, niin kaikki noin sun pienestä tankista lähtee menemään ja sulla ei ole enää maksiminopeutta sen jälkeen. Sen takia se säästetään ainoastaan tiettyihin kohtiin pelistä, missä se on nopeampaa. Tai siinä on tilkopaneelin lähellä, että saadaan sitten nämä maksiminopeudet takas. Niin, nyt se kysymys on se, että onks lahjoituksi? No itse asiassa. No. Itse asiassa, kyllä. Täällä on Big T lahjoittanut 5 euroa. Bauhtista. Kuka menee täysiämpää? Pull. Kuka menee täysiämpää? Taini. Okei, Taini. Big T, toivottavasti vastaus miellyttää. Kiitoksia paljon lahjoituksestasi. Ja sitten vanha tuttumme aiemmista tapahtumista ja myös tässäkin tapahtumassa. Aldriel on lahjoittanut 5 euroa. Pakko se on kopterikuski pelastaa. Kiitoksia paljon. Ja Aldriel tosiaan viittaa tähän, että hän on nyt lahjoittanut 5 euroa ja sijoittanut ne semmoiseen Deus Ex-pelin kannustimeen, jossa kisaillaan siitä, että pelastetaanko vai jätetäänkö henkiin vai tapetaanko tämä yksi hahmo tässä. Että te, jos menette lahjoita.finruns.com, niin sieltä löytyy näitä kannustimia ja sitten saatte siitä sen koodin, jonka voitte laittaa lahjoituksen kommenttikenttään. Niin ne rekisteröityy sitten tonne meille ja me voidaan sitten katsoa, että mitä me, miten, minkälaisia pikku ekstra juttuja tai sitten just tämmöistä, tehdäänkö asia X vai asia Y pelin aikana. Niin voitte vaikuttaa viikonlopun tapahtumiin. Kiitoksia paljon ja se, että Jari jatkuu. Matsu oli hyvän aikaan show of temppunsa. Saa nähdä, tuleeko uudestaan vielä. Mä voin sitten selittää sitä asiasta enemmän. Mutta normaalisti tasarallassa tehdään ihan samat kuin ainakin lapsi saa aikaisemmin. Että kerätään pensat ja käytetään ne tässä superturvopärillä sitten sen jälkeen. Joo, kyllä. Tää oli sovittu juttu. Joo, 360 voi vetää tästä isolta rampilta alas, mutta ahvena käyttää nyt nämä normaalit, nopeammat strategiat, mistä mä mainitsin. Niin eikö tää säästä aikaa? Ah, niin no, sori, mä taisin valehdella siinä, ei se säästä, sit vaan saa tyylipisteitä ja katuuskottavuut. Mä säästän ton viimeiselle kierrokselle. Onks Latsu jo maalissa? En mä vielä. Tää on kans viimeinen kerta kielon päälle. No, tän takia mä sanon, että tää pitää oikeesti reenaa porukalla, joka pitää varata näistä. Tää on viimeinen rata, missä nähdään tää. Tätä kutsutaan siis Ultimate Sacred Fireksi, elikkä ultimaattinen pyhä tuli. Tai jotain. Just tää on viimeinen kerta, mitä tää nähdään, ja tän kanssa ne heitti sitten siihen seuraavaan peliin. Elikkä hän näppää. Pystykää katsoa siitäkin rynny myöhemmin tässä maratonissa. Missä Aavena vetää? Tähän mä sen kertoisin. Kohta hyppään sinne alassa, siinä on se sorkkantti. Oikoreitti. Hyppään oikoreitille. Latsu heittää nyt tämmösen ei-tarkoitetun skipin taas. Tai siis oikoreitin. Noin. Tää toimii ihan samalla. No, tästä tulee toinen heti putkeen ja kattokaa nyt tääkin vielä, niin kuin mä selitän. Näinkään. Jees. Eli siis tääkin toimii ihan samalla periaatteella kuin mitä papupyramidi toimii, mitä mä aikaisemmin selitin siitä tullisysteemistä. Elikkä mitä pidemmällä rataa ajaa, sitä pidemmälle sä voit sitten myöhemmin ajaa. Eli toisin sanoen,
nyt kun katsotaan Latsulta, niin hän ajaa sitten aika pitkälle tuota rataa, vaikka Skiffi itsessään on tietysti tuolla taaempana. Kääntyy ympäri. Tää merkkaa nyt sitä, että me voidaan skipata pidemmälle osalle sitä rataa. Ja nyt kun me mennään taakse tästä ja hypätään tänne alas, mikä on ns. Edempänä, pidempänä kohtaan sitä rataa, niin me voidaan oikeesti laskeutua sille ilman, että AKP pelastaa meidät. Sama kohta tässä, että tuossa mennään vähän alas sitä mäkeä, sitten mennään takaisin ylös. U-turnilla hyppy aidan yli ja se skippaa sen koko homma. Niinku tää U-turni, niin kuin se yhdistyi vähän aika sitten, että tää nyt on vaan se, mitä voidaan käyttää semmosessa tilanteessa, missä on pakko kääntää tosi jyrkästi. Ja ei haittaa, jos menetetään kaikki nopeudet, koska tossa nyt ei ole mitenkään mahdollista pitää tuota tuulta alla. Mä sä nyt hakee tää USF. Joo, tän USF:n täältä. Okay. Koska täytyyhän esitellä, että täälläkin on tämmönen, että... Niin. On näissä kaikissa hutneliradoissa tää olemassa, mutta tää on vähän tämmönen hidas, niin ei mitään niinku käydä hirveesti. Periaatteessahan tota kauttahan pystyy saamaan nopeammin, jos sulla on oikeesti tosi hyvät noin. Tosi paljon bensaa tankissa ja sä saat hypätä niinku alas oikealla tavalla, että sä saat tosta niinku semmosen oikein tosi nopean oikkari. Joo, siis time trialissa ne käy hakemassa ton superturvapäärin tuolta. Ja sitten ne ajaa sillä ne ajaa sitä radalta pois, ne ei saa hypätä, koska jos sä hyppäät, sä oot landing boosti ja se peruu sen USF:n kokonaan. Mutta jos sä ajat pois sieltä radalta niin, että sä putoot sillä tavalla, että sä melkein just osut siihen radan reunaan, ja sit se antaa sun klipata siihen alempaan rataan, sit sen nopeuden voi pitää sen eteenpäin, ja siihen viimeiseen ramppuun, ja sitten hyppää suoraan sinne maaliviivaan, niin katsoa tantraa leitä, niin katsoa paremman seityksen tuosta. Koska sanoin on tosi vaikea kuvailla, kuinka hieno ase on. On se kyllä aika siisti temppu, mutta se on tosi vaikea tehdä, niin se tekee speedrunessa, ja sitä mielellä tämmönen ihan varmasti voi kuin dingolla sitä kunnolla tehdä, koska... Dingolla ei voi tehdä, sen mä oon niinku kuullut tuota tassereilta. Oi! Oi! Mitä tapahtui? Hairpinni. Hän teki sen. Sairasti. Ahvena veti joo tuossa ihan viimeisen kierroksen loppuun. Ukkarilla ja hypyllä ylitti sen aidan siinä lopussa. Se näyttää, että se olisi tosi helppo hyppy, mutta siinä on näkymätön seinä, mikä menee tosi korkealle, jotain 60 metriä, niin on tosi vaikea hyppää sitä yksi. Latsun kanssa tossa samalla, kun me piletettiin, niin heitti lisää skippejä, mutta tää toimii ihan samalla periaatteella kuin SPn skippi, että ei tarvitse olla siitä hämillään. Tuohon aidan päälle voi ajaa, siinä on, mä kävin itse kattoo, mä oon keksinyt jotain CTR-työkaluja, että voi niitä softalla kattoo vinukalla, että missä nämä hitboxit menee. Tuossa on tosi pieni kohta, mihin tuon aidan päälle voi mennä. Siitä mennään sen aidan päälle, sitten mennään tuonne alas, mikä me ei enää tässä lataa sitä rataa eteenpäin. Mennään takaisin, hypätään sitten samalta aidalta, hypätään sinne ladattuun kohtaan sitä rataa. Eli se on pakko käydä siellä alhaalla lataamassa se rataa eteenpäin, että me voidaan mennä hyppäämään sinne uudestaan enää, koska miten skippaa tai kymmenisen kajansa. Kaikki tekee ton muutenkin, ei mun tarvi sitä olla niin tarkka. Tää saa se normaalisti semmonen tosi hauska ja kupaisa avaruussektio, missä on niinku alhainen painovoima, U-painovoima. Oho. Mikä on sillä ihan sinänsä hauska paikka, mutta se menettää niin paljon aikaa, että siellä ees käy. Tän aita-homman jälkeen kanssa, tässä oli tässä toinen niinku eriskippi vielä, mikä Latsu vetää, että jos vaan hyppää sivulle tosta radalta ja laskeutuu sinne alas, niin se skippaakaan sille 10 suorilta. Se on niinku helpoin varmaan koko pelissä isoista skipeistä. Se toinen hyppy sinne alas ei ollut tarkoitettu. Siitä on tosi helppo mennä vaan yli, jos sun kulma on huono. Mä alaan sen radan 2 kertaa, niin ei tarvi seuraavalla kierroksella hoitaa. Nämä molemmat radat on kanssa tosi vaikeita, että koska nämä bossit tulee seuraavaksi peräkanaa pinstripeään, kuka tää komodo joi nyt onkaan tässä ruudulla. Niin. Tässä tulee pinstripe ja oxide bosseina sitten runin loppuun sen jälkeen. Mikä meinaa, että tämän runin loppu speedrunneissa on aina Total Skyway Oxidization Hasia os uudestaan. Mikä meinaa, että nämä kaikki niinku pelin vaikeimmat radat tyyliin on 4 viimeistä rataa ja ne molemmat vedetään vielä uudestaan. Todella monet runit kuolee tänne aika nopeasti.
jos yhdenkin noista skipeistä niinku mokaa, niin niissä saattaa menettää helposti 10 sekuntia, mikä on sitten maailman ennätystasolla sun runi on siinä, että mitä ei jatketa sitten sen enempää. Mun ruudulta voi vielä nähdä, että eka kierros oli 45, se on ihan ok, vähän hitaako. Ehkä sitten seuraava kierros oli 54, eli mä se selkeästi mokasin ja menetin aikaa, koska mä jouduin tekemään sen skipin uudestaan. Mutta pääsin pinstripeen asti taas. Latsulla eka kierros vissiin. Jep. Mitä toko skippi? Pinstripeilla ei mitään, tai pinstripeista ei ole mitään ongelmaa tässä radassa, paitsi jos mokaa jonkun skipi ja sit se alkaa olla sun EC tykittää pommeja taaksepäin. Mut jos pelaa hyvin, niin kaikki on hyvin. Taitopen. Elämä on helpompaa, jos osaat pelata paremmin. Niin. Kyllä mä sanoisin, että aika oman taitotason mukaan me pelataan tällä hetkellä. Leppiin eilen, mutta noin niin. Kisattiin toisiamme vastaan ja Ahvenahan otti PB:n siinä yön aikana. Se oli aika mukava juttu heittää PB vielä ennen maratonia. Joo, meillä on CTR-yhteisö sellainen niinku ihan runia ennen itseasiassa mainittiin, niin kasvanut. Mä vähän luulen, että NFn myötä, mutta meinaan niinku tätä OG-yhteisöä tälle otikin. Niin se on peräisyhteisö tähän PS1-peliin. Kasvanut NFn myötä, koska porukka kiinnostuu molemmista peleistä sitten, niin kautta on enemmän intoa, kun näkee, että porukka pelaa myös toisia CTR-pelejä. Jos haluaa mukaan vaan, niin kuin mä mainittiin myös puolivälissä runneja, niin kaikki versiot tästä pelistä on ihan ok runnaa. Palo on ok, NTS on ok. Japani on ok. Se on ok, jos pelaa All Capsia, menkää sillä pelkkaa Time Trailer. En puhuta, jos tähän peliä haluaa, niin on tosi helppo päästä mukaan. Mä en kerro noista Sony-sotkuista mitään, mä vaan sanoin, että on helppo päästä mukaan, saatko sitten itse katsoa myöhemmin, mitä FTS meinaa. Ostakaa vaan laittaa se päälle, niin se on kaikki hyvin. Niin. Onks me muuten lahjoitukset? Mitä? Aivovapina lupas, että te lahjoittaa raheita, joista tekee 360. Niin, kiitos Aivovapina. Oi, ja sieltä tuli pomminaama. Miten siinä oli pommi? Tää laittaa aivoa pinnalle laskua tulemaan. Ei mennyt 2x2. Olis saanut pommin tuottamat menetykset takaisin, mutta se on kyllä vaikea. Oksidio on aloitettu Latsun puolella jo. Tää on edelleen sama homma, mutta kolmoskierroksella Oksiden nää täysin RNG-ilmit on siellä radalla pitkin poikin. Ja ne on tosi vaikea sitten joissain tilanteissa väistää, että saa vähän katsoa mitä käy. Siinä on kanssa samanlainen, niin kuin mä sanoin Pinstripein kanssa, että jos niihin osuu, niin sit sä menetät sen verta aikaa, että sen pitää sitten niitä Oksiden myöhempiä sotkuja kanssa katsella. Mutta jos ei mitään tapahdu, niin sit on kaikki hyvin. Onks edes kasvattu ton paras lähden, tuossa näkee Ahvenan puolta uudestaan, jos haluaa nähdä, niin ei sillä oikeastaan mitään merkitystä. Sieltä se meni. No, Latsulla kävi toi homma, Uka tuli pelastamaan tämän runin. Ei, toi käy sen takia, että jos ei lotaa tarpeeksi pitkälle sitä lotaa, niin siis siinä käy noin. Ja sen takia se käydään siellä alhaalla lataamassa, koska muuten tuohon ei päätä ollenkaan. Tää ei ollut ihan tarkoitus. Ja sitten, okei. Okay. Otetaan rauhassa uudestaan. Noin. Nyt ollaan päällä. Sitten voidaan hypätä tänne. Ja
sitten ei pitäisi Oxidesta ainakaan olla enää häiriöksi. Monesko kierros Latsulla? Kolmas. Kolmas. Käy vielä yhden heitto. Tää oikureitin toinen osa on kyllä aika paha, koska kulma on tosi tärkeä. Mä vedän sen nyt vähän väärin tossa. Siksi mä tipun pois sieltä. Ei! Ai ai. Latsu vissiin valmis. Joo, ole. Onneksi olkoon. Voi kiitoksia. Oli mukava kisailu. Ahvena tohon oksiden puuhamaahan lopussa. Mä luulen, että se on vielä edessä. Tää on epäironisesti mun lempikohta tätä peliä. Kaikissa maratonneissa, jos mä oon mokannut oksiden aikana, niin siinä pääsee sitten siellä ihan lopussa ajamaan niitä oksiden punaisia pulloja siitä toivon loppuun saakka. En mä saanut varmaan kertaakaan tehtyä tätä tokaa osioa puhtaasti. Niin kun näkyy, niin mä koitan hyppää väärään aikaan luultavasti siihen. Oksaido varmaan mennyt jo kauan sitten, ei täällä, onko täällä pulloja? Hyvästi puuhamaan. Ei ole puuhamaata. Et päässyt pitämään hauskaa. Et ollut tarpeeksi nopea, niin oksit vei pois. Joo, aika. Oho, alle 5-5, olen tyytyväinen. Hieno juttu, hän teki se. Siis oikeesti oon tyytyväinen, että meni alle 5-5 kuitenkin. Ja vielä parempi, ettei tullu mitään semmosia tilanteita, että jäi jumiin jonnekin tai muualle. Että se on tosi hieno juttu, että pääsee loppuun ja sille on tolleen nopea aika kanssa. Mitkäs teidän personal bestit tässä pelissä on? Oma personal best, mä sain sen joku, oliko se viikko sitten tai jotakin, että se on joku 52-34 tai jotakin sinne päin, en muista. Joo, mulla on 53-40, ajettiin tossa eilen, tai se ajettiin eilen, eli me ollaan noin niinku minuutin erossa vielä ajamalla. Joo, Latsun aikahan oli siis 53-34, että se oli minuutin päässä omasta PB:stä. Erittäin suuri kiitos pelaajille ja myös Pullalle oikein hienosta selostuksesta. Onko teillä jotain sanottavaa vielä tähän loppuun? Ole hyvä. No sille, että kiitos, että pääsi tänne pelaamaan ja oli erittäin hauskaa. Kiitoksia tästä kokemuksesta. On ollut mukava kisailla ja sitten ehkä joskus tulevaisuudessakin voidaan Ahvenan kanssa kisailla, että kun päästään sitten taas. Se on aina omalla tavallaan silleen hirveän jännittävä olla tässä tilanteessa. Nyt haluaisitteko lähettää terveisiä eräällä, joka ei päässyt valitettavasti osallistumaan? No, Faceoffille voisi laittaa terkkuja, että pidä hauskaa mökillä. Otetaan reissi sitten joskus joku toinen kerta. Kyllä, Feisille terkkuja sitten tässä asiassa. Me mennään pienelle tauolle. Finruns Miniplus jatkuu seuraavaksi Diablo 2:n muodossa. Pysykää kanavalla, kertokaa kavereille ja lahjoittakaa hyvää.